Morjensta. Tää on ihan huokasta. Se on lauantai-ilta nyt. Kello on 20 yli noin 8. Just tulin saunasta ja on ollut touhun päivä tuossa. En joutana videota oikein kuvaamaan muuta kuin päivällä, kun yksi passipaikkavideo on, missä olin passissa hirvimetällä, niin sen laitan tähän nyt teille kohta näkyviin. Se näkyy nyt. Eikä ollut kommeet maisemat passipaikalla. Ison kiven päällä sai mourotto. Se oli kyllä hyvä hirvipassissa olla siinä. Ei tullut kyllä hirviä tänään, mutta sitten tultiin hirvimetältä poikkeen ja minä läksin sitten vielä hakemaan puukuorma. Mä kävin hakemassa sarvijaakolla sitten ison kuorman puita, tai itse asiassa kaksi kuormaa, että molemmat kärit oli matkassa tuonne. Jäikin vielä sinne, että varmasti ensi viikon loppuna tuas käyn hakemassa, siellä on ihan hyviä puita, niin pitää niitä ottaa pois nyt. Eikä siinä ihmeitä on ollut tosiaan, ei ollut hirvitilanteita ja sieltä en ottanut videota. Meinasin kyllä, että otan sieltä sarvijaakko-hommasta, mutta se mä niin pimmeksi, että ohtavalon kanssa piti poikkein tulla. Mut se vaan puupinoa kasvaa mukavasti. Tai pölökkypinoa. Niistä on mukava ruveta napsuttelemaan sitten, en tiedä milloinkaan ruppaa, mutta sitten halaako. Antaahan nyt kuivua niiden vähän sen tuossa pinoossa, niin katsotaan sitten, miten rupeaa niitä tekemään. Nyt ajattelin tuossa vähän aikaa pitää tulla TikTokin puolella tuota liveä. Tulukee sinne kahtumaan, kellä on TikTokki, niin sieltä löytyy Murrikkamanin nimellä. Niin tulukkehan kahtumaan liveä, metästysliveä. Lähdetään kahtumaan, osuuttaanko mihinkään elukka. Sua nähdään. Huomenna olisi sitten sunnuntai ja huomenna olisi varmaan vähän talvirengaspäivä, että varmaan pitää renkaita vähän vaihtoaattoihin. Siitä tullaan varmaan sitten video kyllä kanssa. Luulen näin ainakin. Mutta eikä, että siinä mitään. Viettäkin loppu lauantai-ilta mukavasti ja kukaan tekee mitäänkin. Minä rupean vähäksi aikaa tosiaan pelaamaan nyt. Katoon ensiksi tässä uunissa on mukavasti hiilos. Tämä se minua ainakin. Minä tykkään tästä uuniluukusta katella tätä. 250 on lämmintä. Siinä voi vaikka makkarat paistaa kohta. Ja evät rupean tekemään huomiselle hirvimetäälle vielä tuossa. Eikä, että sinä sen ihmeempiä. Palataan uusilla videoilla taas ja morjensta.